No niin, tuommoinen rieju. No niin, rieju, vilikkuprojekti. Tässä on tämä nappisysteemi auki. Täällä on ruskia, vihreä ja valakoruskia. Vihreä yleensä otetaan keskeltä virta, mutta tässä se tulee tähän valakoruskia. Ja vihreä ja ruskia on sitten vilikkujen suunnat. 157 327 yrityskertaa kyselytä Veistuupin mopon ryhmissä ja kaikessa, niin ei osata vaan, ei tiedetä missä on rele, missä välissä, missä johtoisa. On kattonut satana sähkökaavioita. Ja tuolta otetaan virta punaisesta. Siltä tulee joku 15 volttia tuolta. Siinä on tuommoinen 2 rele. Se toimii sitten nyt. Mutta täällä oli, tämä myi viimeksi 3 navaa. Tämä on mulla 4 navaa. Kaikkia kokeiltu. Mä laitan vielä videon tuonne. Kaikkia kokeiltu. Niin nyt toimii muuten. Plussa. B-hen. En tiedä näkyykö sitä. Ja sitten L:ään lähtevä. Eli se menee tänne, joka tulee tuolta täältä napilta. Tulee tänne. Niin ruskea valakonen johto. Sinne tuo L. Tuosta. Niin. LED-vilikut. Toimii. Mäpä näytän. Eli vasemmalle ja oikein. Eikö siis toimita? Vasemmalle ja oikein. Joo, ei ollut apuja tästä mun toisestakaan riejusta. Tästä romusta. Täällä on saatana kaikki johot katkottu. Täällä näkyy. Kaikki johot täällä irti. On vaihdettu sähköt ja kaikki rajoittamattomat. Ja voi voi. Kyllä mä sanon teille, että tehkää niitä korjausvideoita ennemmin kuin tuommoisia keulimisvideoita. Mulla on tuossa akku. No siinä ei ole 9 volttia, mutta se nyt riittää. Eli maa on musta. Sitten laitetaan tähän tuohon. Syttyy vilikku vasemmalle. Tuolla. Eikö oikealle. Sitten tuossa vieressä on vilikku vasemmalle. Plussa on punainen. Tuolta maa on tämä nurkka. Täältähän me voidaan näytönjohosta kokeilla kans. Nyt on tuo maa on tuo nurkka. Vilikku vasemmalle. Ja vilikku oikealle. Tarvittais releet tänne johonkin väliin. Joo, eli vilikkurele, rele. Tuossa on plussa ja sitten katkaisimen johto nyt. Tuolta menee maihin ja vasen vilikku. Tää vilikkuu ihan oikein. Joo, aika monimutkainen systeemi.
Tuolta vaan löytää kaikki oikeat johot. Mulla on tuo akku. Tuohan ei kuulu tähän oikeasti. Se tulee sitten tuolta muualta. Tässähän ei akkua olekaan tässä vehkeessä. Eli virta relleille. Relleiltä maihin, runkoon ja relleiltä katkaisimelle. Pitäisi toimia tämmöllä relleillä. Se on tämmönen. Ledille. Katsotaan. No niin, kokeillaanpa nyt on kytketty, niin nythän niiden pitäisi toimia. Joo, eli se oli valloille tuo vihreä johto. Otin sen suoraan tuolta liittimestä, niin se ei meekään sen kautta. Niin no joo, onhan se hyvä, kun laittaa koko tuon kiinni tuo johtosarja. Kokeillaanpa uudelleen. Niin, ja voisi ne laittaa nuo vilikutkin. Voi jumala. Ei. Mutta kyllä se tältä päivänä nyt